Oliko tässä mitään? Ei tietenkään. Joo, kun mä en muista taas tästä yhtään mitään. Täällä oli jotain kovaa. Tää täällä ees oli. Minä vissiin tuo kummempaa ollut. Joo, just tää hiiri, kun tässä on tuo johto liian lyhyt, niin pitäis kyllä koittaa tämmöstä pelaa. Saa kohta taas vaihtaa tuon langattoman tuohon tilalle. No niin, johan sieltä tuli jo joku. Selän takana. Selän takana, niin kuin aina ennenkin. Oliko tässä? On tietenkin. Hemmetin väijytys. Koita nyt hiiri toimia. Tai muutettu tästä pelaamisesta yhtään. Tää nyt tuli niin tässä. Siinä ei ollut mitään ihmeellistä tota niin tätä ei muista nyt taas yhtä, että miten tää menee. Niin kun mä oon vasta tehnyt sen intro tuohon, niin no, koitetaan silti vähän pelata. Ja joutuuko menee takaisin? No katoutu. Niin, täällä oli jotain siis. No niin, kun taas näe mitään. Eikä muistas. No niin, vittu. Saatana. Niin, sinä nyt ne kyyk. Joo, ja mikä snappi se olis? Mä oon laittanut siihen spacein taakse. Varmaan se laakuperin saattoi olla tuota. No niin, näkyy taas. Mihin tässä piti mennä? Tuolla näkyy joku siinä. No eikö sieltä tultis? No eikö täällä mukaan oikeesti oo mitään? Kyllä täällä pitäis olla. No ei sitten. Meni uimiseksi tää tuolla.
se on joku secret juttu. Kuin näitä. No miksi granaatin juttu? Tai mitä se on? No. Sitä nyt löytäis. No mennee ympäri pyörimiseksi taas. Tää koko touhu. Katotaan taaksepäin. Vai katotaan niinkö se? Kävinkö mä tän? Ei. Niin tuossa oli tuo armori. Minne tää meni? Kannatti oikasta. No koita nyt osuus. Vittu vituuttaa tämmönen. Tän takia kuolee kun... Vitu hiiri saatana. Ai nyt mä löysin sitten sen mitä mä en yleensä käy läpi. Tää joku toinen reitti. Tuo saa sen. Eikä täällä sitten ollut mitään muuta. Joo, ja seiniin jumittaa kiinni. Niin, varmaan tästä ylös. Sitten tultiin tuolta, eikö se varmaan tänne? Onko se? Eipä täällä muuta sitten. Näitä on meillä. No eikä tuokin tuossa samaa paikkaa. Mennään sitten takaisin. Jos päästä. Täällä mä kävin. Tuolta täällä mennäkö? Mä kai siis pitää sitten tänne mennä. Tai siinä on joku toi. Tietysti. Tästä ei vielä pääs, mutta tänne on pakko mennä sitten. No vittu, älä anna sille minikanilla ampua, saatan. Tuppeliin.
tulon takia, kun... No olipa energiasta hyötyä. Suoraan naama heitti. Ammus. No pitäis vähän niinku osua jo. Tarvii ite ottaa kaikkia damagea tai hittiä tai miten mä sen nyt sanon. Siellä ei ollut mitään ihmeellistä sulle. Sitten mentävä ylöspäin. Ylöskäsi. Siinä on joku ovi niin. No ei se oo tää mikään niin joo. No sitten se on mentävä sinne ylös. Koitan nyt vaan seikkailla ja katsella, että mitä täältä löytyy. Kyllä tyhjää aikaa siihenkin, mutta ei auta. Ei voi mitään. No mitä vittua saatana se sekoilee saatan. Takaisin mennä. Vittu. Tuitte mulla sujuu näin jutut tässä. Muutako aikaa? Ei ole siitä kyllä mitään hyötyä. No en kyllä sentään laittanut ihan helpointa tällä kertaa. Onko se tulla ylhäällä? No, paljonko? Taas ylhäällä tietenkin. Vähän vaikuttaisi. No ammu se! No niin, ja puolet energiasta menee jos. Varmaan easyllä olisi. No osuu! Vitu hiiri, satana! Pelkkä. Pääsee yhdessä vitu pelissä satana eteenpäin. Satana. Semmonen syntymäpäivä tänään. Uskalla, satana. Tuoko aakaset, nekin on joku tuossa. No missä? Vaikea arvata näitä pelejä, kun jotain löytyy, niin heti on joku kimpus. Tässä varmaan on helti totta kuitenkin täältä. Mä nyt hiastelen jollain koneessa. Ensin tää. Tässä on panoksekin keräällä tältä. No, piti siihen vielä tuolla.
Jos onnistuu hyppää. Niin ja tuolla oli jotain. En tiedä kokeilla. Mutta kuitenkin nuoja. Kyllä. Ei ole nyt sentään uusiksi tehdä. Ai siinä on joku. Jaha, se ei tarvitse joku kortti. Aha, niin tietysti tarvitsee. No. Vittu oikeesti. Ei niinku vaan voi niinku sujuis. No sinne ei pääse. Siellä on vettä. Paljon vaihtoehtoja. Ei siinä joku seinä. Onko mä tuommoista sinne löytänyt, en tiedä. Pyörimiseksi taas. Eli tuossa. Onko ei näe mitään, kun tummat nää värit ja sävyt. Onko sitten taas jos laittaa... nostelee tota kiekkautta, niin... kokemus pelaalle. No niin, nyt mun pitää pitää vähän taukoa. Niin, se oli semmonen missio se. Kuake kakkonen heti aamusta käyntiin. Onhan se päivän niinkin aloittas. Oliko täällä mitään? Siinä on... granaatteja. Sinne ei kannata. Välillä ylös, please. Mä lähden nyt sinne, huku. Tietysti hukkuu. No hukuuppa sitten sinne, vittuu! Saatana. No eipä mennä toi hiiren takia sitten. Hyvipä lähti taas käyntä. Tässä niinku tänkin soittolistan käänti. No ei tällä menolla saa. Koitan nyt tappaa siis. Mitä onko se ainakin tää grafiikka vissiin vähän paremmin näköistä. Kaikki pitäis koittaa keräillä, ettei mene mitään hukkaa.
No niin. Kattelepa sitten muualle. Ammu se. Kannattis vähän keskittyä. No ei siellä ollut mitään. Mun piti niinkö tuossa nurkan takana. Ammu se tästä kieli irti. Tää mikä onkaan. Tietenkään tässäkään mitään. Tää taas menee hyvin. Helvetti. Hevon 16 ei voi muuta sanoa. Vai siellä on joku? Oliko lampu tätä hevon 16? Palaa siis mies. Varsinainen lastenpeli. Eikö niin tää piti? Tästä hypäätä. En tiedä mihin hemmettiin on, tai muista, että mihin ei ole. Mikä armori on tässä? Tuossa oli joku ansa, oliko se? Kannatti kokeilla. Ei mutta kuin uusiksi vaan. Ei armo. Eikä se siihen osu. Vittu näitä pelejä saatana. Mikä siinä juoksee? Oliko siinä jotain? Ei. Ei oo. Niin kampu heti osuun miettiä minnekin. Perkele kaikki hukkas. Kannattis tulee nurkkaan jäädä. Se ei oo oikein hyvä juttu just tän takia. Thank you.
Fight Fire with Fire, joo. Hyvä biisi, mutta aika mua reskitys. No, ammu se sivu. Joo, koetapa osua! Tuolla alkaa vituuttaa kaikki saatana. Ei niinku voi... Kaikki pitää tehdä niinku kahteen kertaan. No justiinsa. No voi! Joo! Snap, niin kun nää pelit jatkuu tähän tyyliin, niin ne loppuu oikeesti kokonaan tästä. Satana! Vitu hiirinsä! Vittuko kaikki laitteekin on satana perseestä? Vittu mikään toimis, satana, tee siinä mitäs? Aika hukkaiset. Niin menneekin tämmöstä kanssa. Mitäs oli tää? Hyvä, ettei kuollu jo siihen. No, aina joku yllätys jossain. Niin varmaan pitäisi olla, että vähän hauskempi pelata, kun ei aina oikein naureta. Lentää vaikka ei mitään tees. No, kato ku ei kuollu siihen. Tyhjään potin tonne alas. No ei sitten. Selän takana tietenkin se. Vitun ulkus. Niin kai jo panokset loppu. Hetkinen, oliko se toista asetta? Miks mä tätä heti käyttäen? Piti vissiin säästellä. Kuinka monta? 3.
niitä ehkä saattaa joutua keräänkin. No mistä tuot? Vittu sarja tulta räiskeekä osuus. Just niitä, kun oli jenkki elokuvassa. Vittu! Saatana, kun alkaa niinku vituuttaa kaikki. Joo, ja nyt jää seiniin kiinni jumittaa. Mene sitä vitu ovesta sieltä. Tää on niinku tämmönen pelleily niinku. Kyllä siis. Joo, ja mihin tässä nyt piti mennä? Taas muistas. Tänne vissikö ääniä kuuluu? No niin, kun vittuu! Sattana, voitko sä ampune heti? No vaan jäi vielä motti tuohon ansaan, sattana. Vittu, kun mua ei huvittais niinkö pelata tätä uudestaan. Tää tekee kiertää kokonaan ympäri niinkäs. Varmaan tuohon pitäis päästä. No niin, kuolee tällä tyllä kun juoksee. Niin kuin joku rampo vaan menee. Joo, ei pitää seiniin jäädä kiinni. Voi vittu kun... Ei meikäläinenkään jätsää kämpäsä niitä seinään kiinni, kun mä kävelen. Avuttomia sankareita. Siitä olikin hyötyä, kun mä noita granaatteja käyttänyt muutenkaan. Miten se näyttää, niin kuin se olisi kyykysä? Silimäkin heittää. Se voisi jo ensin. Joo, tauon paikka. Isojen poikien hiekkalaatikkoleikki jatkuu. Tosiaan 10. elokuuta syntymäpäivä, eli tänään. Oliko tässä missään tallennusta? Ei näe, onko se joku automaattitallennus sitten. Toivottavasti. Mun sekälle se tietysti kato joutuu taas kaikki pelaa alusta. Niin. Lisää työtä, kun koittaa jotain soittolistaa alkaa tekemään. Se ei tiedä hyvää. Meni jo hukkaan. Pääseekö tuolla? Ei tietenkään. Niinkö sitä ei oo saanu ampua tietenkään? Joo, niin tietysti. Voi vaan. Kannattaa hätäillä. Mit
se ei aukea silti sitten. Jos sinne ei se on mukaan ovi. Joo, kun ei niinku... No, takaisin armeijas. Ei osaa ampua. Ne ehkä kannatet tiputtais. Joutuu vaan takaisin pääs. Ne ei oikein huvita uusiks. Pelaa. Tää. No menikö tää joka tapauksessa taaksepäin? Näyttääkö se vaan sieltä? Voi. Joo, no siihen ei kannata ehkä sitten jäädä. No vai toinen tietenkin. Mikä se oli? Kauas lensi. Vittu, sillä ei tee mitään, saatana kossa heittää. No, mihin vittu se nyt menisi? Vahingossa löytyy. No vittu, mitä se täällä tekee? Joka suunnassa. Niin silleen vaikka löyskin jotain. Mutta joutuu kiertämään ympäri, ettei tänne. Mitään yllätyksiä. Tai vähemmänkin voi olla yllätyksiä. Vittu! Piti siihen jää. Vittu se heittää tää granaatteja, niin se... Joo, ja nyt tietysti osu. Joo, ja väärää nappia, että varmasti osuis. Miten täältä pääsee takaisin? Ei mitenkään. Ei niinku kiinnosta sitä sokkelia niinku jos ei ympäri ku satanan labyrintti. Eikö se ei yllä tuonne? Vittu! Voisko niinkö heti löytyis? Me vittu koko päivä tähän. Jostain tänne tultiin. Pitääkö alkaa? No, ei ollut paljon siitäkään hyötyä.
karkasin jostain puolesta. No, no olisi kiva päästä takaisinkin. Tämmönen niinkö kyllästyttää näissä kun... Tää ei tai karttaa jossain ympärissä. Sitten se koko aika menee tähän kun etit jotain. Just tälleen, kun se ei voi niinkö heti löytää. Jäikö tänne jotain siihen? Mennäänpä siinä, mennäänpä sitten sinne. Kuolema korjaa talteen tietenkin. Tässä oli se joku... ansavissa. Koittaa nyt sitten muistaa. Justiinsa alakun meni, joo. Kannatti mennä siitä sitten. Sinne oli vielä jäänyt jo. Joo, tää mun muisti justi. Vitu vittu. Menee siihen vittukse. Menee energia saman tien. Pyöriä ku puolukka pillosa koko touhussa. Niin energia tuossa.
No niin, ja taas lataa. Voi vi. No niin, nyt ollaan vasta tänne. No, mutta ei ihan riitä, kun pitäis päästä eteenkin päin. Sinne sillä kannata mennäkään, kun menee taaksepäin. No, kun mä en tästäkään muista tuota. Niin, ja tuolta joutui rempiin. Oli tää se kohta. No älä nyt siihen jää. Vittu, tietenkin meni jo pohja tai koukkaas. Niin meni. Vittu, missä se saatana ovi on? Pitiinikö heti tulla? Kerke keräällä mitäs. No, kun varmaan sielläkin pitäis käydä. Sitä ei kannata ihan vierestä. Minä olen jätetty siihen sen takia, että käyt hakee, että joutuu ansaan. Joo, niin tietysti. Joo, pitkälle pääs. Ehkä tuo pitää varmaan ottaa sitten heti käyttäessä.
vittu superi, sä oot käynyt... Mä en tiedä sitten tää. No että siihen pitää. Eikä justi, se eikä melkein. Heltti ja yks. No siinä ei passaa osumaan. No jos siltikään paskat. Ei ollut enempää, ei. Ei nytkään huonosti. Vittua, oliko lampuu tänne ylös? Tää alkaa olla vakio, että tuossa on joku ansios. Joku ei uskalla vielä nappeja painella, kun saa kerättyä jotain. No montako niitä? Sitä se minäkin. Sitä se minäkin. Joku... Niin täältä tunti. Koitan tyltäs. Melkein samaa tien niin kuin tippuu. Oh. Niin tietysti pitää oikeastaan muualta. Ja silleen se ei tee mitään.
täältä tultiin, niin... Eli tuo, niinkö? Vittu, kun piti tippua sinne alas, satana. Vittujen vittu. Itse, vittu, kun tää... Satana, tää mun pelaaminen on tämmöstä. No niin, ja vittu nyt siihen joosu. Joo, koetapa osua tällä hiirellä. Sä niinkö tullaan alas sieltä. Pitäisikö niinkö heti osua? Paljon näitä... En tiiä, että sä oikein vasta oikein missä vissiin kestäis. No. Niin, ja siinä joku seinä. No, ja taas näitä. Vittu, kaikkien ilkät menee taas. Tietenkin molemmat. Joo. Mitä? Joo, ja vähän on. No, koetas nyt tilttailla hiiri siihen malliin, että sä voi pelaa tässä. No kun ei aina tiedä missä ne on. Ammu se pää irti. No mites sinne sitten kun tässä ylöskin päästä. Taas tietenkin joutuu kiertämään sitä. No kun nuokin pitäis saada. Vittu. Mitä täällä on? Tän kans kun ne on laatikot, kun ne on pitänyt tahallaan tehdä tommosik... Joo, just tää. Niin. Vittu, mitään hyppelyä taas. Joo, ja sitten näitä tulee koko ajan. Eikö... Niin, tässä on tää... Hiirissä tuo johto vielä, no saatanan lyhyt. Kaikki ovet on lukosessa. Vittu, koko ajan vielä yskiä. No niin, nyt ollaan vasta täällä. Varmaan niitä, mitä meni trailereihin tein. Leikkelin niitä kohtiin. No tuo kiva, että mennään niinkö energiaa hukkaan. No älä nyt kun se heittää granaatteja kuitenkin, niin koita nyt osua.
Joo, ei sitten tuohon. Tuko tälleen niitä muitakin. Eikö tuu? Vittu, mä peruspihollisen kuolee, satana. Vittu, vieläkin on joku jossain. Tietysti. Vittu kuolee sen takia. No, joka nurkassa on tämmönen. Olisiko ne kuitenkin kuolla vähän nopeampaa? Mutta se ei soi se musiikkikaan, mä tiedän. Minkä vitun takia. Joka kerta saa valikosta laittaa erikseen senkin. Paljon mulla on heiltä 74. Hyvällä säkällä saattaa pääsee jonnekin. Siihen kannata jäädä sitten. Nyt tulee tietenkin se yksi. Tuo just. Kuole. Tässä on jotain tämmösiä. Joo, ja sitten kun se jumittaa aina seinään, kissa. No, vittu, tommosen takia sitten kuoli. Vittu tapaa. Vittu kärpäinen vielä pyöräjä satana näytön päällä. Vielä te kuolemansa. Vaako siivoamatta siihen malliin? No justis. Tietenkin joku tyhjä reissu. Missä? Joo, kun ei niinku näe. Tuolla veeses. Mikä vittu se on? Joo, kun olisi varmaan pitänyt tohon laitaan päästä. Onko näistä mahdollista tätä? No toinen! Satana. No meni! Vittu mua vituutta, kun ei tää mikään satana tasohyppely peli, satana. Vittu, kun näihin pitää tehdä näitä. Vittu satana. Joo, ja taas tietenkin tulee näistä. Vittu. Vittu arvailla aina, että mitä vitu ansoja tässä. No niin, vittu, menee sinne ylös. Joo, no menepä taas.
vittu saa olla nyt. Jatketaan sitten toinen kerta, kun ei kerta sujuu.